oikea ukkojen ukko. Se on kiltti. Aika kiva. Miten sen äänet vaikuttaa sinuun? Miksi pippelistä ei tule ääntä? Jos se olisi meidän Jumala, jota me palvottaisiin. Thank you.
hauskemmat. Hiukset ovat vakava asia. Hiusbisnes on iso bisnes. Hiukset ovat kalliita. 100% human hair. Hiukset ovat projekti. Jokien kohtauspaikan yllä on kävelysilta. Oikealta syöksyy ruskea arve, vasemmalta syvän vihreä roone. Niiden kohtauspinta keskellä joen uomaa on kuin viivoittimella vedetty. Tarkka, suora ja täsmällinen. Vihreä vasemmalla, ruskea oikealla. Ohikiitävän hetken kaksi jokea virtaa näin, rinnatusten. Käännyt 180 astetta katsoaksesi sillan toiselle puolelle. Jokia on enää yksi, ruskea. Kaksi jokea on sekoittunut yhdeksi, jonka nimi on Roone. Thank you.
Kiitos. Kiitos.